Ja nyt meillä on puhelinyhteys tohtori Keijo Korhosen, pitkällinen poliittiseen vaikuttajaan ja tutkijaan. Hyvää iltapäivää sinne Arizonaan. No hyvää huomenta täältä. Täällä on vasta aamu. Täällä ilta. Näin se maailma on suuri tai pieni, miten vain. Keijo Korhonen, monet suomalaiset ovat odottaneet kannanottojanne, mutta niitä ei ole vielä tähän saakka kuultu. Meinaan poliittiseen tilanteeseen ja myöskin Amerikan presidentin vaaleihin liittyen. Minä luulen, että niitä kommentaattoreita Suomessa riittää ja paljon viisaampia. Minä nyt olen jo 82-vuotias ja näyttää olevan yleinen asenne Suomen joukkotiedotusvälineessä, että sen ikään ei tarvitse enää äänitilaa eikä palstatilaa. Meille tänne radioonkin on tullut kysymyksiä muutamia ja nimenomaan Keijo Korhonen sinulle osoitettuja, mutta palataan niihin tässä lähetyksessä vähän myöhemmin. Mutta jos lähdetään niistä Amerikan asioista, jotka ovat myös kansainvälisiä asioita, Trumpin voitto oli yllätys monelle ainakin täällä Suomessa. Miten siellä Amerikassa ja Arizonassa? No totta kai se oli yllätys. Tämä asetelma oli hyvin erikoinen, tarkoittaa nämä kaksi ehdokasta ja he ovat ehkä eniten arvosteltuja ja moitittuja ja ehkäpä täydestä syystä, mitä koskaan täällä on tapahtunut. Mutta tämä Trumpin voitto oli jotakin aivan ainutlaatuista Yhdysvaltojen historiassa. Se oli mies, joka ei ole koskaan ollut politiikassa mukana eikä hallinnossa. Ensiksi väkisin työntyi toisen puolueen ehdokkaaksi täysin sääntöjen edellyttämällä tavalla. Ja sitten onnistui lyömään poliittisen konkarin toisesta puolueesta. Ei semmoista ole ikinä tapahtunut. Ja minun tulkintani on hyvin yksioikoinen. Tämä oli Amerikan unohdetun kansan hätähuuto, nämä vaalit. Mitä se mahtaa käytössä tarkoittaa sitten? Se tarkoittaa sitä, että täällä on kymmeniä miljoonia ihmisiä, jotka ovat joko menettäneet työpaikkansa, hyväpalkkaisen ja pitkäaikaisen paikan, tai ovat vaarassa sen menettää. Ja samalla he ovat menettäneet vielä jotakin merkittävämpää, eli Amerikan unelman, joka tarkoittaa sitä, että jos ihminen yrittää parhaansa, tekee lujasti töitä, säästää, elää siististi, opiskelee, hän tulee onnistumaan elämässä. Näin ovat amerikkalaiset uskoneet pitkään ja nyt tämä usko on luhistunut. Se on itse asiassa hajaantunut ja rapeutunut viimeisten 40 vuoden aikana. Siitä ihan yksinkertaisesta syystä, että tavallisten ihmisten käytettävissä olevat tulot eivät 40 vuoteen ole täällä kasvaneet, kun otetaan huomioon inflaatio. Päinvastoin ne ovat alentuneet ja samaan aikaan rikkaat ovat tulleet entistä rikkaammiksi, todellakin hävyttömän rikkaiksi. Tuloerot ja toimeentuloerot ovat Yhdysvalloissa korkeammat kuin missään toisessa länsimaassa. Sitten täällä on kymmeniä miljoonia ihmisiä, sanotaan 20% väestöstä, jotka eivät kerta kaikkiaan tule toimeen, vaikka molemmat vanhemmista ovat, siis perheen vanhemmista ovat työssä. Sellaisia, jotka ansaitsevat vähemmän kuin köyhyysrajan, joka on 22 000 dollaria vuodessa, eli hieman alle 2 000 dollaria kuukaudessa, lienee täällä noin 20% ihmistä. Seuraava viidesosa ansaitsee juuri ja juuri sen verran, että pääpinnalla pysyy, veden pinnalla pysyy, mutta he eivät pysty monessa tapauksessa esimerkiksi ostamaan sairausvakuutusta, eivätkä ainakaan lähettämään lapsiaan yliopistoon. Tästä tulee niin valtava massa ihmisiä, että kun nämä ihmiset ovat tympääntyneitä poliitikkoihin Washingtoniin, jossa ei mitään tapahdu muuta kuin riitelyä, ja yleiseen rahan valtaan ja ovat päättäneet äänestää jotakin ehdokasta, joka ei kerta kaikkiaan ole poliitikko, niin hänhän meni läpi. No pystyykö Trump nyt mielestäsi täyttämään ne amerikkalaisten unelmat ja nostamaan jälleen kansakunnan sille tasolle, kun kansakunta odottaa?
ei siihen kukaan mies yksinään pysty ainakaan 4 vuodessa, mutta antaa hänen yrittää. Hän on kirjoittamaton lehti ja hän ei varsinaisesti ole edes konservatiivi tai republikaanipuolueen edustaja, koska hänellä on monia ajatuksia, jotka ovat puolueen tavoitteiden ulkopuolella tai sen vastaisia. Mutta hän on sellainen, joka ei ole mukana nykyisessä pelissä ja se riitti kansalle. Nyt on hyvin jännittävää nähdä lähikuukausina ja lähivuosina, mitä muutoksia tapahtuu. Yksi asia on se, niin kuin sanotaan, soppaa ei koskaan syödä niin kuumana kuin se keitetään. Ja näin ollen Trumpin puheita vaaleissa vaalien alla ei pitäisi ihan kirjaimellisesti ottaa. Hänen on pakko löytää neuvottelut ja kompromissit, muuten ei hänkään saa presidenttinä mitään aikaa. Mennään sitten Eurooppaan ja vähän Suomenkin asioihin. Reilut pari vuotta sitten, kun tavattiin kotinurkillasi Melalahdessa niin. Puhuttiin muun muassa Ukrainan tilanteesta. Se oli tuolloin ehkä kaikista akuutein vaihe siellä. Tämän jälkeen on tapahtunut paljon maailmassa. Ulko- ja turvallisuuspolitiikassa meillä on Syyria-ongelma, suuria pakolaisongelmia, ISIS ja niin poispäin. Keijo Korhonen, minkälaisia ajatuksia näistä asioista tulee mieleen? Ne ovat niin laajoja kysymyksiä, että ei meillä nyt tämä yksi haastatteluaika riittäisi niiden selvittämiseen. Mutta en tiedä, mistä päästä haluat lähteä liikkeelle. Mä yritän sanoa joku lyhyen kommentin vaan. Kyllä tämä pakolaispolitiikka on yksi suuri juttu ja tietenkin Syyria-ratkaisu. Löytyykö siihen ratkaisua ja mahdollisesti mistä siihen voisi löytyä ratkaisu? Nyt jos lähdetään Lähi-idästä, niin kriisien juuret ovat erittäin syvällä. Itse asiassa ensimmäisen maailmansodan jälkeisessä ajassa, jolloin Turkin keisarikunta hajosi ja länsi-eurooppalaiset maat, lähinnä Englanti ja Ranska, muotoilivat ne valtiot, joita näistä arabiosan jäännöksistä saatiin aikaan. Nyt on, kukaan ei oikein muista sitä, että Syyria, Irak, Libanon ja Libya, joka oli italialaista siirtomaa, ovat kaikki keinotekoisia valtioita. Koko valtiokäsite on eurooppalainen ja se ei ole koskaan istunut hyvin Lähi-idässä, jossa hallitsijat eivät ole välittäneet niinkään erämaahan piirtyistä rajoista, vaan tiettyjen väestökeskusten ja tiettyjen kauppapaikkojen keitaiden hallinnasta. Ja tämä valtiokäsite ei ole vieläkään juurtunut. Esimerkiksi Syyriassa on keskenään riiteliviä ja vihaavia ihmisryhmiä, etnisiä ja heimoryhmiä. Suuri joukko, ja niillä ei ole yhteistä syyrialaista niin sanottua identiteettiä, eli itseyden tunnetta. Sama koskee Irakia. Ohimennen sanoen Afganistan ei ole koskaan ollut yhtenäinen valtio, ja sitä on turha yrittää semmoiseksi tehdä. Tästä johtuu sisällissota, joka nyt puhutaan Syyriasta, joka paheni vaan sen takia, että ulkopuoliset valtiot ovat siihen puuttuneet. Useat arabimaat ja Yhdysvallat. Onneksi Yhdysvallat ei toistaiseksi ole lähettänyt sen maajoukkoja niin sanottuja sotilaisia neuvonantajia ainoastaan. Ja nyt Venäjä on mukana leikissä. Ja luulisi, että Venäjälle yksi tärkeimpiä tavoitteita Syyriassa on osoittaa, että Venäjä on edelleen suurvalta ja että sillä on suurvallan voimakeinot olemassa ennen kaikkea lentoaseen osalta. Ja tämä oppi on kyllä pantu tarkkaan Washingtonissa merkille. Minä en näe mitään mahdollisuutta tuon sodan nopeaan lopettamiseen. Ja yleensä sisällissodat ovat sitä pahempia, mitä jatkuvat. Pitkään jatkuneet sisällissodat ovat sitä vaikeampia lopettaa, mitä useimmat ulkopuoliset niin sekaantuvat. Ja siinä onnettomassa tilanteessa on Syyria. Ja siitä johtuu sitten Euroopan pakolaisongelma tällä kertaa. Tuosta voisi päätellä, että pakolaisongelmat jatkuvat ja nopeata ratkaisua olemassa.
Eli on... Ei ole olemassa, ja mä pelkään, että mä en ole pessimisti, kun sanon, että 1 miljoona ihmisen siirtyminen, oliko se toissa vuonna Eurooppaan muutamassa kuukaudessa, on vasta alkua sille, jota tullaan ikävä kyllä lähivuosikymmenellä kokemaan. Sodat, sisällissodat jatkuvat, ihmiset liikkuvat entistä helpommin, ihmiset tietävät toisten maiden elosta ja olosta. Kaikkein pahin asia on ilmaston muuttuminen, joka tulee erittäin pahasti koskemaan juuri Saharan eteläpuolista Afrikkaa, jossa myöskin on tällä hetkellä maailman nopein väestölisäys. Me olemme ikävä kyllä kohta kokemassa uudet valtavat kansainvaellukset, jossa ei puhuta enää muutamasta 100 000 tai edes 1 miljoonasta ihmistä, vaan mahdollisesti 10 miljoonista. Silloin Euroopassa on tietyt perusasiat hyvin tarkkaan mietittyä uudelleen.